Tänään ollaan täällä osuuskauppatarinaa kuuntelemassa ja missä me oikein ollaan? No me ollaan kuulen nyt ABC Pitkälahdessa ja tää on tosiaan tässä Kuopiossa Vitostien varrella. Ketäs me sitten tänään jututetaan? Meillä on tänään Rannan Jani jututettavana ja Jani on PS:n jatkuvan parantamisen päällikkö. Mutta otetaan selvää, että mikä on Janin tarina? Hyvä, lähdetäänpä jututtamaan. No moi Jani! No moi! Sä täällä? Kiva. Siinä on sulle kuppi kuumaa. Voi kun kivaa, kiitoksia. Joo, siitä on aika lailla nyt tasan 12 vuotta varmaan, kun kesätyöhakemusta raapustiin. Ja no se oli nimenomaan, että mä hain sinne ABC Pitkälahteen. En mä edes varmaan tiennyt se ekan kesän aikana, että kuka mun palkan maksaa, että mikä osuuskauppa PS. Että mä tulin Pitkälahden ABClle töihin. Enkä mä nyt ajatellut, että kun mä ABClle hain, että mä tässä nyt tällä työnantajalla tuun seuraavat 12 vuotta ainakin olemaan, niin en ajatellut, että sen piti olla samanlainen kesätyöpätkä se ABC:nkin. Mutta se vähän pääsi sitten venähtää, toisin kuin ne aiemmat. No missä vaiheessa sulla rupesi jotenkin kirkastumaan se, että kuka sen palkan maksaa? Et oliko se jo silloin ekana kesänä? Ehkä viimeistään siinä kohtaa kun sitten 2015 ruvettiin pistämään sitä ABC:tä matalaksi ja muutettiinkin tähän samaan kiinteistöön ja siihen tulikin yhtäkkiä S-Markettia ja Kodinterran kanssa oltiin samassa kiinteistössä. Niin ehkä siinä kohtaa rupesi ymmärtämään viimeistään, että hei, tähän palettiin kuuluu muutakin kuin tämä meidän ABC Pitkälahti. Niin tähän tuli sitten kaiken näköisiä niin oheistoimintoja, muun muassa sitten se Super Corner oli silloin. Ja sä sait sen sitten vetovastuulle, eikö vaan? Joo, se ei heti alusta se ei ollut mulla. Sekin tuli sitten jossain kohtaa työuraa, mutta heti pääsin tekemään töitä siinä Super Cornerissa ja ai vitsi, se oli kyllä ihan mahtava. Siinä ehkä oivalsi, että meidän asiakasomistajia on myös ne asiakasomistajatalouksien pienet lapset. Että mun mielestä siinä oltiin ehkä jollain tavalla myös siinä osuustoiminnan ytimessä, kun oltiin liikuttamassa niitä just lapsia. Ja et se ei ollut sitten sitä tabletin näppäräämistä tai ruudun tuijottamista, vaan oikeasti liikutettiin niitä. Ja se oli kyllä mahtava aika. Hyvä päivä! Pitkästä aikaa. Se ei olla lähdetty Pitkälahdessa. No pitihän sitä tulla. Kotikonnuilla pyörähtämään. Mä pääsin vuoropäällikkövalmennukseen, jolla kouluttaa sisäisesti S-ryhmän eri osuuskauppojen ja yritysten henkilöstöä, niin pääsin semmoisen vuoropäällikkövalmennukseen ja sitten toimin tässä ravintolan palveluvastaavana sen jälkeen ja sitten venin corneria siinä kohtaa. Ja sitten kun me corneri laitettiin kiinni, niin sitten jatkoin palveluvastaavana tuossa ABC-ravintolan puolella. Olikohan se 2019 sitten, kun silloinen meidän Maran toimialajohtaja soitti, että ootko Jani miettinyt, että olisi tuommoinen S-päällikkövalmennus. Että jos hakisit sinne, niin sanoi, että en ole kyllä pätkääkään miettinyt, mutta haetaan. Kroatiassa olin kattelemassa hienoja vesiputouksia siinä, kun Ville soitti. Ja soitti puhelun, kyllä siinä vesiputoukset äkkiä unohtui, että kyllä siinä innostui heti ajatuksesta. Et en ollut tosiaan miettinyt, kun vasta olin kuitenkin sen vuoropäällikkövalmennuksen käynyt, niin että vois näin nopeasti olla mahdollisuus, mutta sitten se olikin ja onneksi pääsin. Se oli mahtava koulu sekin. Edelleen sitten tässä APSilla jatkoin sitten apulaisliikennemyymäläpäällikkönä sit siinä kohtaa sen valmennuksen jälkeen. Kyllä siinä alkoi sitten kirkastumaan, että hei, tässä voisi olla tässä osuuskaupan sisällä näitä polkuja aika moneen suuntaan auki, että kun tekee vaan työnsä hyvin ja tunnollisesti, niin hei, tässä voisikin ovia aueta. Onko sulle kuinka iso merkitys sillä, että sun työnantaja on tämmöinen osuustoiminnallinen yritys? Onko sillä väliä? Sanotaan, että silloin ekaan 5 vuoteen ei varmaan ollut. Se ei ollut mikään tekijä ehkä siinä, mutta tänä päivänä mä voin sanoa, että se on ihan ykkösjuttu, että minkä takia on iloinen siitä, että PS on mun työnantaja, kun on oivaltanut ehkä sen yritysmuodon ja sen, että kun me tehdään töitä, niin mikä sen tarkoitus on. Me ei olla osakkeenomistajille tuottamassa, maksimoimassa jotain operatiivista tulosta tai
yrittäjän taskuja täyttämässä, vaan oikeasti me ollaan töissä sen takia, että meiltä saa asiakkaat ja meidän asiakasomistajat parasta mahdollista palvelua, mutta sitten myös sitä asiakasomistajan hyötyä eri tavoin. Sekä ei ole sitten taas pelkästään sitä rahallista hyötyä, että kuinka paljon bonusta kilahtaa tilille tai sattuuko osuuskauppa maksamaan vaikka ylijäämän palautus tänä vuonna. Ne on ihan mahtavia juttuja, mutta se ei ole se ydinjuttu mun mielestä, vaan se on se, että kun asiakasomistaja tulee siihen omistamaansa ravintolaan tai myymälään tai käy meillä vaikka tankkaamassa, niin se asiakaskokemus pitää olla. Totta kai hän haluaa tulla meille sen takia, että meillä on niinku parasta asioita, paras asiakaskokemus. Se on osa sitä asiakasomistajan hyötyä. Et se on niinku sen jutun ydin. Se on niinku, että mä oon töissä yrityksessä, jolle nämä asiat on tärkeitä. Eikä se, että maksimoidaanko me ne voitot. Niin. Kyllä. Oho, taas on uusi maailma. Se alkoi muotoutua se työnkuva vähän siihen suuntaan, että Hannilla oli siinä, Hanni toimi meille siis ryhmäpäällikkönä, siinä oli hyvä ajatus siitä, että ei ole järkevää jokaisessa 6 liikennemyymälässä koota samoja tietoja jostain ja naputella Exceliin jokainen erikseen, vaan että kannattaa joitakin asioita tehdä niin kuin keskitetysti. Ja sitä myötä alkoi tulee vähän vastuita siihen numeroiden pyörittelyyn ja erilaisten raporttien koontiin ja mittaristojen rakenteluun. Sitten alkoi toi meidän Mara-puoli vähän PS:lle kiinnostumaan siitä. Sitten toi APC-ketjuohjaus SOK:lle, tää pitäisi saada muillekin APC:ille. Niin se alkoi sitten pikkuhiljaa, varmaan se hyvä työ siinäkin, niin kulkemaan ja sitä pääsi tekemään vähän enemmän vähän useampaan osoitteeseen pikkuhiljaa. Et sitten se jossain vaiheessa olin edelleen APC Pitkälahden kirjoilla, mutta sitten siitä apulaisliikennemyymäläpäälliköstä, kun en ehkä ollut enää tämän liikennemyymälä operatiivisessa arjessa niin kiinni, niin muutettiin sitten toi tehtävän nimike kehityspäälliköksi sitten. Ja sitten sä olit jonkin aikaa kehityspäällikkönä ja sitten sulla taas niin vaihtui tää titteli. Ja mä muistan, kun susta tuli PS:n jatkuvan parantamisen päällikkö ja sitten mä kysyin sulta 2 viikkoa nimityksen jälkeen, että niin mitä sä teet? Ja sä sanoit mulle, että kysy uudestaan muutaman kuukauden päästä. Ja nyt se varmaan on jo aika lailla kirkastunut. Kyllä se on kirkastunut, että kyllä se alkuun vähän haettiin, että mitäs tästä lähdetään tekemään, että työpiste muuttui tuonne PS:n konttorille Kuopion Prismalle ja uudet työkaverit, totta kai tuttuja naamoja siellä, ja uudet tehtävät, mutta kyllä se on siitä kirkastunut matkan varrella. Et paljon samoja asioita, mitä sitä kerkesi jo APC-vuosinakin loppuvaiheessa tekemään, mutta sitten ehkä enää siinä omalla lautasella ei ole enää ne meidän liikennemyymälät ja siinä sivussa Maralta joku palaa tai sitten ehkä se kohdeyleisö ja se pelikenttä on muuttunut niin koko PS. Joo. Sä oot sitten kehitellyt myös PS:lle tämmöisen fiilismittarin, jota kun mä nyt sitten niin kuin muissakin osuuskaupoissa vähän kadehditaan, olen antanut itselleni kertoa. Niin kerro siitä, että mikä juttu se on? Jokaisessa toimipaikassa meillä työntekijöillä on mahdollisuus ja on toivottavaa, että kerran viikossa vastataan semmoiseen fiilismittarikyselyyn, josta sitten muodostuu meille raportti ja me nähdään niin kuin PS-tasolla tai me voidaan katsoa se yhden toimipaikan, että miten se fiilis kehittyy. Eihän me tehdä mitään sillä, että me kerätään se tieto, vaan se taika tapahtuu siinä kohtaa, kun me ruvetaan niin kuin tekemään toimia sen tiedon pohjalta. Ja siitä mun on pakko nostaa niin kuin hattua meidän päälliköille, meidän keskijohdolle ja johtoryhmälle, että ne kyllä aktiivisesti esimerkiksi meidän fiilismittaria seuraa. Että sehän olisi ihan turha, että vaikka siellä olisi 500 000 vastausta, jos niillä ei kukaan tekisi tai niitä lukisi, niin eihän se vaikuttaisi mihinkään. Vaan se lähtee niistä ihmisistä kuitenkin. Oi mitä hyvä! Tässä mulla menisi kaikki taavut kuule. Kyllä mulla niinku se ison merkityksellisyyden tunne tulee siitä, että mä pystyn omalla työlläni vaikuttamaan. Juurikin tullaan siihen osuustoiminnan ydinajatukseen, että tuotetaan etuja ja palveluja niille asiakasomistajille, niin se, että mä pystyn omalla toiminnallani vaikka tehostamaan jotakin meidän prosesseja ja sitä kautta lisäämään osuuskaupan omistajahyötykyvykkyyttä, vähän kylmän kalskelta kuulostava termi, mutta se, että meidän toiminta on tehokkaampaa ja sitä kautta me pystytään tuottamaan entistä parempaa ja entistä enemmän sitä
asiakasomistajan hyötyä, niin sieltä ehkä se ydin on ja se niin kuin on se, mikä saa eniten ehkä liekkeihin, että saadaan asioita aikaan ja se näkyy sitten ihan niinkin paljon sinne asiakasomistajalle asti. Vaikkei enää ole siinä asiakasrajapinnassa nykyisessä tehtävässä, niin kuitenkin tullaan edelleen siihen asiakkaaseen ja siihen asiakasomistajaan. Että ihan samoja asioita eteen tässä tehdään töitä, että se asiakasomistaja hyötyisi kaikkein eniten. Osuuskaupassahan on tietysti sekin, että jo sen omistuspohjan takia se, että asiakkaat omistajat on niin pakko olla vastuullisia, tehtävä asiat niin oikein, aina oikein. Kyllä. Ja miten sä näet sen sitten niin esimerkiksi niin työnantajana PS, että minkälaisen arvosanan sä annat? Pakko siitä on antaa huippuarvosana. Tietenkin istun tässä nyt ja juttelen sun kanssa ja rinnassa on PS-logo, niin helppo sanoa, että hyvin hoidetaan, mutta mä oon aidosti sitä mieltä. Että kyllähän se tulee sitä kautta, että ensinnäkin me ollaan niin suuri työnantaja, niin se ei ole pelkästään tuo niin kuin sen työnantajan vastuu, että ne asiat pitää hoitaa hyvin, mutta lisäksi kun me ollaan vastuullisia jokaiselle asiakasomistajille, että heidän omistamassaan yrityksessä työntekijöitä kohdellaan niin kuin kuuluu, niin kyllä mä sanoin, että meillä ne asiat hoidetaan tip-top. Sitä ei niin kuin varmaan silloin liikennemyymällä työntekijänä ole kaikkea nähnyt, mutta nyt kun sitten myöhemmin uran varrella on nähnyt, kuinka paljon sitä painotetaan tuolla keskusteluissa ja kuinka paljon sen eteen tehdään töitä, että kaikki asiat menisivät niin kuin kuuluu, niin on nähnyt sen, että kyllä se oikeasti on tärkeä juttu. No mites Jani, nyt kun tosiaan sulla on 12 vuotta PS takana, niin onko yhtä monta vuotta ainakin vielä edessä vai miten sä näet itsesi vaikka 5 vuoden päästä? Missä sä oot silloin? Kyllä mä toivon, että mä oon edelleen PS:llä vaikka samassakin tehtävässä, mutta ehkä mä toivon, että mä yhä enemmän pääsen vaikuttamaan asioihin ja nimenomaan niihin mulle tärkeisiin ja merkityksellisiin asioihin. Et ehkä vaikka niin kuin tehtävän kuva sinällään pysyisi ja tehtävän nimike samana, niin kuitenkin se, että pääsee entistä enemmän vaikuttaa ja se, että saa sillä työllään aikaan, niin kyllä se olisi varmaan niin kuin toiveessa, että 5 vuoden päästä niin entistä enemmän pääsee sitä esimerkiksi sitä asiakasomistajan hyötyä tuottaa.